No niin, tervepä terve, meikälä sen nimi on Jon Eloksia, terve tuolla. Mun ehkä Kari. Ja mitä nimi on, että hei vai ihanat mussukat siellä. Että joo. Kato ne. Rupee pikkuhiljaa kehumaan teinä. Moi, ne aloitte päätämme. Se on sama, mitä mulle teette, mut minä aion olla teille kiva päästä lähtien. Joo. Kyllä. En välitä, jos kiusaajat laittaa kommenttiin, boksiin jotain. Tai siis live-chattiin jotain ilkeetä. Joo. Kyllä. He. Tästä lähtien minä Jontuloks menee. Yrittää mennä aina Kappelimäen koulu lenkin aina kai työpäivän jälkeen paitsi tiistaisin. Kun meillä on se H-päivä silloin. H. Niin siis avustajapäivä tänä silloin tiistaisin. Kun avustajille tulee meille opettaa juttuja, niin ei silloin viitti mennä sit Kappelimäen kouluun. Mutta vois yrittää nehä niin, että aina kun se päivä on valmis, niin mennä vaikka kävelylle tai jotain tollaista. Mä yritän saada nytte vähän niinku liikkeelle. Ja tää on yhden ihmisen vähän niinku vika. Ai no, en mä tiedä vika, mutta Ville Nurminen sai minut vähän ajattelemaan, mitä kannattaa tehdä, mitä ei. Liikkuu enemmän. No, en mä tiedä muutanko ruokavalioita. Ruokavalio saattaa pysyä samana, mutta liikkuu enemmän ja pysyy pirteenä ja niin. Ja pysyy positiivisena
En välitä, mitä vihajas laittaa. Mut niin. Vois tehdä sellasen video kuin YouTuben Jonne, joka kohdistuu vihaajiin. Mut sen jälkeen, kun mä olen sen kuvannut, niin sen jälkeen en enää välitä, mitä te teette. Mitä te vihaajatte laitatte minulle. Heti kun mä olen sen videon kuvannut, niin siitä päivästä lähtien en kuvaa enää. Et joo. Mä kuvaan silleen, että ihan sama vaikka kämppis on vieressä, koska mä oon ennenkin tehnyt niin, että en oo välittänyt vaikka kämppis on vieressä. Aina kun mä olen sen kanssa ulkonani tai kävelylläni. Jos mä kuvan videon, niin mä silloin kuvan videon. Et. Joo. Kohta täytyy soittaa kämpikselle, että herätys on aika noustain. Mä aion myös olla positiivinen myös kämpiksellekin. Hymyilen sille ja puhun sille ja naureskelen aina jutnuille. Eilen illalla kun se pelleili jotain, niin naureskeli, koska se kuulemma tykkää naurata ihmisiä. Niin. Onnistui hänet seikäyttämään kahteen kertaan ja Ville yhden kerran kuulemma. Mä kysyin, että kysyin hänen kämpiksellä siis, niin että sain käyttöön, kun Ville huusi siihen mikrofoniin. Ja kyllä se kuulemma vähän säpsähti. Kyllä. Nyt täytyy tarkasti katsoa kelloa, että minä aina pirautan hänelle. En tiedä, valistinko taksikuski, mutta ihan sama. Joo.
Kyllä. Tänä vaiheessa näiden jälkeen jatkaa kirjan lukeilun. Että joo. Katsotaan myös mitä kelloja repii. No ei oo kovin paljon. Että joo. Silloin alkuvuosina, kun aloitin YouTube-pettämisen, kuvasin aina sisällä videoita, ei missä ulkona, aina vain sisällä, niin joku kysyi kommentissa, että miksi sä koko ajan kuvat sisällä, miksi en väli ulkona? Siinä saakka mä olen kuvannut ulkona, kun katsojat, näin katsoja ihmetteli. Sitten näin, miksi mä kuvaan koko ajan sisällä. Että joo. Kyllä. Siitä päivästä lähtien aloin kuvaamaan. Yritin tunnutella kuvaamaan ulkona videoina. Se on saanut vähän niin tottumaan kuvan ulkona videoita. Joo. Se on ihan sama, että kuuleeko ihmiset vai ei. Tämä on mun harrastus, niin harrastuksena pysyy. Mutta joo, kello 1 minuutin päästä 8, niin mä soitan kämpikselle. Se on moro.